huomaata. Oi, eikö siihen sattunut? Oh, ovatko kaikki kunnossa? Kaikki muut paitsi Crusoe. No niin, nyt kaikki yhdessä. Muku on raskas. Ota hyvä asento, Rosa. Tähän tarvitaan kaikki lihasvoima. Eikö? Hyvä asento. Mitäs me nyt tehdään? Me tarvitaan Crusoeta. Miten se voitikin? Se on elossa, mutta ei siitä ole meille paljon iloa. Tarvitaan meille ilme, että saadaan pidettyä kissa tulkona. Nyt keksin. Muskitti. Varokaa. Kohta palataan. Onko se tosiaan hyvä ajatus? Kannattaa yrittää. Mitä muuta tässä voi? Tämä ei käykään niin helposti kuin luulin. Ihminen on pois pelistä. Nyt hyökätään. Äkkiä nyt! Meiltä loppuu kohta aika! Se vetää aina ensin tuosta hanikasta! No niin, valmistaudukaa! Omituista. Mitä siellä tapahtuu? Hei, Tiistai! Mahtaako tämä vipu liittää siihen jotenkin? Mikä vipu? Hei,
suunnitelma. En olisi pystynyt siihen ilman teitä. Tulipalo! Crusoe! Saatiin Crusoe turvaan, tajuttomana, mutta elossa. Ja sit ihan odottamatta meitä ammuttiin teidän alukselta. Ai ai, meidän kapteeni osaa olla aika häijyläinen. Mitä muuta voi ottaa, kun se on merirosvo? Merirosvo? Niin, ihan kuin ne ilkeät kissat, mutta paljon pahempi. Ja toisella puolella raivohullut kissat. Luulin, että loppu lähestyi. Nappasin musketin käteen ja miekan toiseen käteen ja raivasin pienisen lauman läpi. Se oli kauhea, kapteeni. Otta totisesti paras tarina, jonka olen kuullut ikipäivin. Ei se mikään tarina ole. Niinhän sinä väität. No niin, nostetaan purjeet. Sinä ja lintu voitte majoittautua alas. Ai kapteeni, onpa hienoa nähdä pitkästä aikaa Englanti. Englanti! Niin satamiin meillä ei ole asiaa. Ellei tee mieli kiikkumaan hirsipuuhun. Mutta kun minun pitää... Jättäisitkö minut laivasta vaikka lähempänä kotia? Sinä olet meidän kanssa. Kerran merirosvo. Aina merirosvo. Onko sinulla jotain sitä vastaan? Mutta kapteeni, voisiko silti... Nyt riittää! Alahan painuun! Ja teet sitten osasi tehtävistä. Tai joudut kävelemään lankulle. Tai pahempaa. Kato, onko tuo kangastus? Ei ole senkin tullut. Se on laiva. Lapset, nyt melomaan. Alla Englannin lipulme seilataan! Marjat seksalat! Ja ellei kotki! Ua hengen! Hei, tänne se! Se on mun rommiputteli! Tekeekö mielessä rommia tähän? Amestakka ensinnä nyrkkejä! Tämä on tosi häijyä sakkia, eikä tämä pääty hyvin, ellei päästä pois täältä. Hei! Mitä sä siellä oikein yrität? En mitään. Yhtään mitään. Näinkö on? Tää ketku, joka me pelastettiin saarelta, yrittää varastaa meitin vene! No jos täällä joku jotain varastelee, niin me... Ei! Minä olen... Hei! Mitä täällä tapahtuu? Vuosu! Tää etku yrittää karata! Heittäkää se tyrmää! Oitte, annetaan sille opetus tässä! Antakaa se mulle! Antaa sen mennä. Oi kapteeni! Saadaanko
kyykillä, vaikka yhden kerran vaan. Ei suota haaskata, kalliita kuulia. Viettäkö loppuelämänsä sillä kurjalla saaripahasella? Ellei joudu viljelukoitten ruuaksi sitä ennen. Ai ai, kapteeni. Oli hienoa tuntea teikäläinen. Niin, juostiin kyllä kimpassa monet hyvät juoksut kuuluvat. Hyvätkää! En jätä teitä petojen armoille. Ystävykset pitää yhtä. Se oli tietysti ajateltu. Minne me ollaan matkalla? Me mennään kotiin. Place with gazelle friendships.